147 eduskuntaan. Kuten useana muunakin aamuna, niin ollaan flaikuttamassa ihanan kampanjatiimin kanssa. Kuten näette, niin aivan superaktiivisia ja iloisella mielellä kohdataan ihmisiä. On tosi kiva itse asiassa aloittaa aika varhaan, jolloin täällä ei kauheasti ole vielä ihmisiä. Sitten kun näkee sen vilinän ja tunnelman, joka kasvaa kaupungissa, niin se on aika mieletön tunnelma. Onko teillä ruuhkaa? Ei ole. Sehän olisi. Joo. Onko jo äänestetty? Onko äänestetty jo? Joo, teille kaikkea hyvää. Kiitos, hyvää niin. Oi! Sellainen laji. Ei